Elikäs, ihan ensimmäisenä painetaan T:tä. Tuonne syttyy tuommoinen SAS-valo. Ja se tarkoittaa sitä, että se vakautijärjestelmä on nyt päällä. Ja tämä pyrkii meneen siihen suuntaan, mihin päin se on ollut silloin, kun se on painettu päälle. Sitten painetaan shiftiä niin kauan, että polttoi teho menee täysille. Se ei vaikuta näihin, mutta se vaikuttaa tuohon keskimmäiseen. Jes, sen jälkeen me ollaan valmiita. Painetaan välilyöntiä. Toivottavasti että kuulette mua vielä, eikä tää ole liian kova tää kohina, mikä tästä laitteesta lähtee. Voidaan seurata täältä vasemmalta alhaalta polttoaineen kulutusta. Näyttää siltä, että noin kiinteet palaa helposti ennen tuota toista loppua. Meillä alkaa olla nyt vähän vauhtia liikaa. Me ottaa vähän kaasua pois. Ei kannata mennä yli 200 metriä sekunnissa alle 10 kilometriä. No, näköjään me nyt kuitenkin mennään, vaikka pistin sen pois päältä. Oi se haittaa. Sen takia ei kannata mennä kauhean nopeasti, että se ilman vastus on niin iso, että meillä palaa polttoainetta ihan hukkaan siitä vastuksen takia. Okei, okay, ne on kohta loppu. Irtos. Laitetaan välilyönnin irtoa. Taas polttoaine käyttöisi. Ah, siellä meidän kohde onkin. Hienosti siellä. Oho, 10 kilometriä. 10 kilometrin kohdalla lähdetään kääntyyn tonne, missä on 90. Mä oon nyt vähän myöhässä. Tää ei käänny todellakaan nopeasti nyt, kun tässä ei ole minkäänlaisia. Se on vaan pienet hyrrävoimat tuolla, mitä se kääntyy. Mutta meidän ei tarvitse kääntyä paljon. Kääntää vaan ihan vähän. Tätä viivaa pitkin käännytään. Alaspäin. Nyt katsotaan tuolta karttamoodista. M-näppäimellä päästään tänne. Meidän täytyy saada tää up-piste. Apoapsis-piste. 70 kilometriin. Sitten kun se on 70 kilometrissä, niin otetaan kaikki tota moottorit pois päältä. Mutta meillä ei ole mikään kiire sinne. Ja meidän kannattaa lähteä kääntyyn tässä vaiheessa näin, koska silloin me käytetään enemmän polttoainetta siihen kiertoradan aikaansaamiseksi ja vähemmän siihen turhaan, mikä on sitä, että niinku poltetaan poispäin tuolta planeetasta. Ja yllättävää, mutta tuota, koska kuitenkin kun sä oot siellä kiertoradalla, niin sähän meet vaan ympäristöplaneettaan. Niin silloin kaikki energia, mitä sä käytät mihinkään muuhun, menee ihan hukkaan. Oho, nyt mä menen vähän jonnekin, mihin sattuu. No, ei pahasta. Kannattaa katsoa, että se nousee koko ajan semmoisella kohtuullisella vauhdilla. Nyt mä oon aika hyvässä suunnassa, mä voin painaa taas tuota T-näppäintä, niin se lukittaa suunnan mulle. Sitten me vaan odotellaan, että se kiihdyttää. Ehkä mä oon vähän... No ei, tää on ihan hyvä. Voidaan mennä tänne sisälle katsotaan, minkälaista kotiläkamerilla on tää. Ah, tuolla on ikkuna. Se ei kyllä näy kauheasti mitään. Mä tämän mittareitkin. All right, taas. Ei mikään kiire vielä. Nopeutta meillä alkaa olla aika hyvin. Tossa kiertoradalla se nopeus, mikä tarvii olla jotain 2 kilometrin sekuntivauhtia siinä 70 kilometrin korkeudessa. Toi T-viiva 50-60 minuutti tarkoittaa sitä, että kuinka pian me ollaan siinä, jos se ei ollut itsestään selvä. Täältä on lähestynyt sitä 70 kilometriä, niin mä otan vähän kaasua pois, ettei mene kauheasti ylittä siitä. Siitä ei kannata mennä kauheasti ylittä, koska se on kaikki hukattua energiaa. Me halutaan säästää polttoainetta, koska tää härin tuskin varmaan pääsee takaisin sieltä. En oo varmaan kokeillut tätä rakettia vielä. Yllätyksiä tänne. Okei. Se tippuu koko ajan, koska me ollaan vielä ilmakehässä. Ilmakehä loppuu 70 kilometrissä. Me hidastutaan koko ajan, niin se tippuu sen takia koko ajan. Mutta ehkä vähän lisää vielä. Noin. Vielä ei olla kiertoradalla, koska me ei kierretä ympäri loputtomasti. Vähänkin väärän suuntaan. Lukitaan toi suunta. Täältä me vasemmasta ylänurkasta voidaan laittaa ajan nopeutusta päälle.
kun ollaan tuo ilmakehässä, niin se on semmoista fysiikkasimulaatua ajannopeutusta, jolloin jutut voi räjähtää, jos ne on vähän epävakaita. Mutta tää on niin vakaa, että eiköhän me laiteta nelinkertainen nopeus päälle. Oho. Se tärisee. Oho. Katsotaan, kuinka korkealle me päästään vielä. Riittävän korkealle. Tämä odottaa, että me ollaan tuossa korkeimmassa pisteessä. Sitten me voidaan tehdä tämä seuraava tuota poltto. Me voitaisiin ruveta jo kääntymään sinne päin, koska tämä kuitenkin kestää jonkin aikaa kääntyä, kun tämä on niin kauhean raskasta. Ja me halutaan kääntyä tohon suuntaan, tohon 90 viivan ja tähän ruskean ja sinisen väliin suoraan. Ja sitten kun me ollaan just tuossa AB-pisteessä, niin painetaan moottorit täysillä. Ei varmaan ihan kauheasti tarvita enää nopeutta, mutta... Eli tää periapsispiste. Tää on matalin piste kertoralla. Huomasit, että tää siirtyy eteenpäin tää AB-piste, niin mä pistin moottorit pois päältä. Tähdetään uudestaan. Se on melkein jo tarpeeksi korkealla. Mä en ihan vielä ole kertoradalla, koska ilmakehä alkaa... Toi on ilmakehässä toi periapsispiste. Niin jos me... Kun me käydään niin matalalla, niin se hidastuu ja sitten me tiputaan planeettaa kohti lopulta. Joo. Lisää. Ja tätäkään ei kannata laittaa yli 70. Nämä on tosi hankalia saada ihan niin kuin metrilleen kohdalleen ilman jonkinnäköistä tietokoneavustusta. Mutta tämä on ihan riittävä. Ei sen tarvi näin tarkkaan olla, mutta se tulee.